Jees, kiitoksia esittelystä. Ja tosiaan mun nimi on Lasse Talikka ja me OIFilla ollaan joka päivä tekemisissä dokumenttien, asiakirjojen kanssa todella monella eri tavalla. Ja tänään tarkoituksena on vähän keskittyä ja puhua muutama sana niihin liittyvästä tietoturvasta. Mä tuun tuohon loppukohden menee hyvinkin konkreettisiin asioihin, mihin kannattaa ja voi kiinnittää huomiota. Mutta sitä ennen ehkä muutama sana ihan noin niin kuin yleisemmällä tasalla siitä, että ollaan nähty, että tietyllä tavalla tietoturva on tullut tosi semmoiseksi kuumaksi puheenaiheeksi ja semmoiset viimeisetkin on ryhtynyt ottamaan aiheen tosissaan, ja eikä varmaan vähiten sen takia, että on tullut näitä erilaisia julkisen vallan säännöstelyitä, joiden kohdalla sitten usein puhutaan erinäköisistä sanktioista ja rahallisista penalteista, mikäli tähän asiaan ei ole riittävällä tasolla kiinnitetty huomiota. Toisaalta sitten on tämä media, joka nostaa sitten näitä tämmöisiä erilaisia miljoonatarinoita esiin. Tuossa esimerkkinä nyt tämä muutaman vuoden takainen Yahoon tietovuoto, josta nyt viime syksynä uutisoitiin, että oli jopa 3 miljardin henkilön tiedot vuotanut ulkopuolisille. Ja tämähän oli semmoinen keissi, missä sitten todettiin, että tämä tuli kohtuullisen kalliiksi myös sitten sen aikaisille omistajille. Eli tätä yritystä oltiin silloin myymässä ja tämän tietovuoden myötä sanottiin, että jopa 350 miljoonaa katosi kauppahinnasta sen siljäntiä. Sitten mulla on tuossa vielä yksi esimerkki, ei mikään miljoona tarina, mutta siinä mielessä ihan mielenkiintoinen juttu, että tässä joka vuonna 2011 Itä-Suomen yliopistosta katosi tietoja 16 000 ihmisen tiedot vuosi ulkopuolelle. Ja tästä on tullut sitten myöhemminkin erilaisia uutisia ja muun muassa tuommoinen viime vuonna uutisoitiin, että tämmöinen pariskunta oli huijannut näitä tietoja hyväksikäyttämällä 40 000 € edestä. Ja tämä oikeastaan vaan sen takia tuossa esimerkkinä, että nämä asiat monta kertaa niin voi seurata pitkien aikojen perästäkin, kun ne kerran on tuonne internetin maailmaan vuotanut. Dokumenteissa, asiakirjoissa tietenkin on tietoa. Tietoa on yrityksissä monissa paikoissa, sitä on ihmisten päässä, erilaisissa järjestelmissä, mutta sitä on ilman muuta dokumenteissa. Ja tämä digitaalisuus tuo tälläkin puolella, niin kuin niin monessa muussakin asiassa on todettu, niin ihan valtavia mahdollisuuksia. Yksinkertaisena esimerkkinä voidaan ajatella vaikka ihan dokumenttien digitointia. Eli voidaan vaikka vanhoja arkistoja, potilastietoarkistoja digitoida, tuoda paperisesta sähköiseksi, jolloin se ennen minuuttien tai tuntien vasteajalla haettu tieto muuttuu sekuntien vasteajaksi. Tieto on saatavilla, sitä voidaan hyödyntää. Mutta samaan aikaan, kun tämä saatavuus kasvaa, niin tulee tietynlaisia haasteita siinä, että meidän pitää pystyä sitten luottamuksellisuus säilyttämään. Ja toisaalta luotettavuus myös siitä, että se tieto on sitä, mitä sen pitäisi olla. Ja tämä on tietysti tärkeää, koska näissä dokumenteissa, mitä siellä yrityksissä on, niin niissä on myös sitä arkaluontoista tietoa, niissä on erilaista bisneskriittistä liikesalaisuuksiin liittyvää tietoa. Ja on tietysti tosi tärkeää, että niiden dokumenttien elinkaaren aikana missään vaiheessa syntymästä, siinä vaiheessa, kun niitä käsitellään eri tavoin, aina sinne asti, kun ne arkistoidaan tai tuhotaan, niin se tieto pysyy siellä, missä kuuluukin. Moni ei varmaan tullut ajatelleeksi sitä,
Että tämmöiset toimiston tulostimet ja monitoimilaitteet toimii itse asiassa tosi uniikissa roolissa, ollen tietyllä tavalla tämän digitaalisen ja analogisen maailman risteyskohdassa. Näillä laitteilla skannataan erilaisia dokkareita sähköpostin välityksellä. Näitä laitteita integroidaan suoraan erilaisiin ERP-järjestelmiin, potilastietojärjestelmiin, haetaan tietoa takaisin, lähetetään sitä sinne. Ja sen lisäksi näillä sitten tulostetaan just sitä kriittistäkin tietoa, sitä millä liiketoiminnat elää. Ja sen lisäksi nämä laitteet sisältää myös paljon erilaista tietoa yritysten verkoista, IT-ympäristöistä. Palvelintietoa, käyttäjätunnustietoa. Ja itse asiassa nämä laitteet on edellisten lisäksi, aivan kuten tietokoneet. Niissä on samoja komponentteja, on prosessorit, kovalevyt, muistit, verkkoyhteydet ja näin poispäin. Ja yhtä lailla nämä erinäköiset haasteet koskee myös näitä laitteita. Ja sen takia on tosi tärkeää, että pidetään huoli näiden dokumenttien sen tiedon koko sen elinkaaren matkalla, myös silloin kun niitä käsitellään, lähetetään, tulostetaan, luetaan, lähetetään takaisin, niin se tietoturva olisi kunnossa ihan joka kohdassa matkaa. Ja me ollaan näitä erilaisia ympäristöjä analysoitu myös tämän tietoturvan näkökulmasta. Ja ollaan havaittu, että näin pääsääntöisesti yrityksissä ja organisaatiossa asiat ei ole. Eli näihin asioihin ei juuri ole kiinnitetty huomiota. Ja tätä samaa tukee myös tutkimusyhtiö IDC, joka ihan viime vuoden lopulla julkaistussa raportissa totesi, että vaikka muuten organisaatioissa olisi tietoturvaan panostettu huolella, prosessit olisi kunnossa, niin tämä on todella usein ylen katsottu alue. No, mitä sitten voi tehdä? Katsotaan ihan oikein, miten sanoisin, hyvin konkreettisia, yksinkertaisia asioita. Ehkä vielä vähän, että havainnollistetaan sitä, että minkälaisia juttuja nämä on, mitä usein jää katsomatta. Yksinkertaisin yksi asia on ihan laitteen perusasetukset. Kun tämmöinen monitoimilaite tuodaan jonkun yrityksen ympäristöön, niin on hyvin tyypillistä, että siinä on tehdasasetukset edelleen päällä. Ja usein nämä valmistajat, kun ne toimittaa näitä laitteita, niin se ajatus on paremminkin tämmöinen niin kuin kätevyyskulma edellä kuin se, että katsottaisiin kaikki tietoturva-asetukset tiukalle tasolle ja näin poispäin. Eikä todellakaan tietysti valmistajat voi tietääkään yritysten omaa tietoturvapolitiikkaa tai käytäntöjä. Sitten näiden laitteiden asetuksiin pääsee käyttäjätunnusta ja salasanaa käyttäen. Ja käytännössä, jos tuommoiselle yhteiskäytössä olevalle laitteelle kävelee tai pääsee verkkoon ja löytää tämmöisen IP-osoitteen, niin 5 minuutissa löytää nämä default-tunnukset Googlesta. Tämän jälkeen voi esimerkiksi mennä asettamaan laitteen sähköpostiasetukset niin, että aina kun joku henkilö lähettää sillä sähköpostia, niin siitä tulee piilokopio haluttuun osoitteeseen. Esimerkiksi. Ja paljon muuta. Sitten on ihan tästä vielä vähän niin kuin alakohtana, niin aika usein nämä kaikki hienot tietoturvaominaisuudet, mitä näissä nykyaikaisissa järjestelmissä on, niin ne on käytännössä koskemattomia. Näissä on paljon erilaisia ominaisuuksia sähköpostin salauksista lähtien tai kovalevien ylikirjoituksista, niin ei ole harvinaista, että ne on jäänyt asettamatta. Tai sitten, jos ne onkin asettamatta, niin onko keinoja, menetelmiä
tai prosesseja siihen, että seurataan, että ne myös pysyy yhdenmukaisina ja semmoisina asetuksina, kun ne on haluttu. Yksi tietysti tärkeä osa näitä järjestelmiä ja on se, että niissä on kovalevyt. Eli näistä tulostetaan paljon tietoa läpi, skannataan läpi, niin kuin mainitsin, tiedetään, ja jokaisesta tämmöisestä jää kopio jälki näille kovalevyille. Ja tämä on tärkeää ennen kaikkea miettiä myös tämän niin kuin tämmöisen järjestelmien elinkaaren kannalta, että sieltä loppupäässä mietitään, kun näitä lähetetään sitten jonnekin, minne ikinä poistetaankaan, että sieltä olisi kaikki tieto varmasti poistettu. Tässä taas YouTube on hieno paikka. Sieltä löytyy lukuisia videoita siinä, missä on käyty kokeilemassa, että on hankittu tämmöisiä käytöstä poistettuja laitteita ja ruvettu vähän kaivaan, että mitäs kaikkea sieltä löytyy. Ja sieltähän muuten löytyy. Toinen homma, mikä on usein tulee sitten ehkä tämmöisillä myös yhteiskäyttölaitteilla eteen, on se, että laitteet on jossain käytävässä ja näähän kerää koko ajan tietoa siitä, että minkä nimisiä tiedostoja on tulostettu. Ja voi olla hyvinkin merkityksellistä sillä, että tulostetaan vaikka johonkin yrityskauppaan liittyvä tieto, ja tämä tieto tämmöisen pienen accidentin takia vuotaa semmoisten ihmisten tietoon, joiden sitä ei tarvitse tietää. Tai jos siellä kulkee nimiä, henkilötunnuksia, silloin se on tietysti jo tietosuoja-asiakin. Ja tosiaan entistä enemmän nämä laitteet on yhteiskäytössä erilaisissa toimiston käytävillä, kopiohuoneissa ehkä, niin ehdottoman tärkeää on myös miettiä sitä, että ei pelkästään sitä, että rakennetaan yrityksille kovat ulkokuoret, mutta mietitään myös niitä sisäisiä asioita, miten ne toimii. Ja kohtuullisen helppoa on rakentaa erilaisia autentikointi- ja käyttäjätunnistusratkaisuja myös näihin laitteisiin. Ja silloin päästään monesta muustakin haasteesta. Tämä on ollut pitkäaikainen semmoinen, oikeastaan niin kuin voisi sanoa, että ongelmakin monessa ympäristössä se, että erilaisia tulosteita löytyy eri syistä, pitkin tulostimia ja käytäviä. Ja on näitä asioita tutkiessanikin niin silmiin osunut jos jonkinlaista materiaalia. Ja syitä on tietysti monia. Joskus tulostetaan jopa ihan fyysisesti toisiin kaupunkeihin ja niitä ei ikinä osata tai ehditä hakea sitten oikeasta paikasta tai muuten vaan unohtuu tulosteita. Yksi semmoinen ihan itse asiassa selkeä juttu, jopa vähän vaaran paikka on toi skannaaminen. Ja siinä nyt ehkä vielä tuotu esiin toi USB-skannaaminen, eli useinhan tämmöisellä monitoimilaitteella voidaan ottaa, laittaa USB-tikku kylkeen kiinni ja skannata siihen sitten dokumentteja. Kuulostaa ihan kätevältä, mutta se on huomattu, että hirveän monessa paikassa tätä ei oikeastaan niin kuin sit liiketoiminnassa edes käytetä tämmöistä ominaisuutta. Mutta kuitenkin mahdollistaa taas sit sen, että joku saattaa ottaa jonkun mapin hyllystä ja pistää siihen laitteelle, muuttaa sähköiseksi sinne tikkuun ja kävellä pois. Ja pahimmassa tapauksessa mihinkään ei jää minkäännäköistä jälkeä tämmöisestä suorituksesta. Skannauksessa on ylipäänsä se, että kuinka mahdollista on se, että esimerkiksi skannausmääränpääksi tuleekin joku muu, mikä ei pitänyt tulla. Ja jopa vielä niin, että lähetetty dokumentti ei ole salattu millään tavalla tai suojattu vaikka salasanalla. Nämäkin on hyvin tyypillisiä ominaisuuksia näissä järjestelmissä, mutta se, että kuinka moni näitä jaksaa ja malttaa käyttää, niin se onkin toinen kysymys. Sitten oikeastaan viimeisenä kohtana tässä listassa on näiden laitteiden ohjelmistot. Niin kuin tuossa mainitsin, niin nämä käytännössä on niin kuin tietokoneita. Vähän lisättynä
ekstra ominaisuuksilla. Ja on aivan varma, että kaikkien yrityksissä ja organisaatioissa pidetään huolta siitä, että kaikki työasemat ja palvelimet on kohtuu hyvin ajan tasalla ja päivitettyinä. No, näihin laitteisiin tulee yhtä lailla, tai näihin on mahdollista asentaa erilaisia ohjelmistoja, myös haittaohjelmistoja. Ja näitä tiedetään, ne on raportoitu, että näitä on myös käytetty tällä tavalla. Ja on syytä huolehtia siitä, että tämmöinen ihan haittaohjelman suojaus on myös tällä puolella käytössä. Tämmöisen avulla voidaan hyökätä suoraan yritykseen, mutta toisaalta sitä voidaan käyttää apuna haettaessa jotain muuta tietoa, millä voidaan ehkä mennä johonkin toiseen suuntaan ja käyttää ikään kuin tätä vain astinlautana seuraavalle tasolle. Ja yhtä lailla näihin järjestelmiin tulee päivityksiä, joista ehkä jopa useimmat korjaa aina jotain tietoturva-asioita, jotain korjauksia tulee kaiken aikaa. Mutta kuinka monella ja monessa yrityksessä on olemassa poliisit paikallaan, jolla pidetään huolta, että myös nämä järjestelmät pysyy ajan tasalla ja tietoturva kunnossa. Ja nämä on itse asiassa kaikki sellaisia asioita, mitä me on käyty paljon läpi erilaisissa yrityksissä ja organisaatioissa. Ja voin sanoa ja voin vannoa, että jos epäilette ja uskotte, että teillä nämä on kunnossa, niin ei ole. Silleen tylyä, mutta todennäköisyys sille, että on, niin on muuten aika pieni. Ja siihen tahdo sillä syyllistää yhtään ketään, varsinkaan sen takia, että se syyllistävä sormi helposti kyllä osoittautuu äkkiä tänne takaisin, että kyllä meillä myös alalla on ollut tässä ikään kuin semmoinen peiliin katsomisen paikka ja korkea aika hoitaa tämä puoli myös kuntoon. No mitä sitten voi tehdä? Niin kyllä ihan oleellista on se, että myös tämä tulostusympäristö otetaan osaksi sitä printtipolitiikkaa ja tietoturvapolitiikkaa ja pidetään huoli, että tämä ei ainakaan olisi se heikoin lenkki. Ja totta kai lähtöhomma on siitä, että analysoidaan se tilanne, missä ollaan nyt. Mikä on se tietoturvan taso, mikä sen pitäisi milläkin osin olla ja otetaan se osaksi sitä riskien hallintaa. Tietysti oleellista tämmöisessä on aina se, että siellä jossain mietitään, että mikä on oikeasti millekin organisaatiolle arvokasta ja minkälaisia riskejä niiden ikään kuin ulosvuotamiseen voi liittyä. Mutta otettaisiin tämä asia huomioon. Niissä dokumenteissa on tärkeitä tietoa. Ja vielä yksi oikeastaan semmoinen, että jos ette ole vielä tehnyt, niin nyt olisi korkea aika hankkiutua niistä paperisista arkistoista ja ylipäänsä paperista pikkuhiljaa. Jos ei nyt eroa, niin ainakin vähentää sitä. Mutta arkistot on hyvä digitoida ennen kuin ne palaa tai sattuu joku vesivahinko. Kiitos tästä. Tämä oli mun puheenvuoro ja toivotan teille ihan loistavaa viimeistä puheenvuoroa vielä ja kiitos.